No, vitsikö kun se isä tapettiin? Miksi se piti olla niin? Se on niinku Suomen paras poliisi. Sitten se ei ollut töissä ja sitten se vaan puhunut. Niin kuin se vaan kävi autolla. Niin käveli. Hitsi kyllä harmittaa. Se olisi voinut auttaa meitä. Tai no, totta kai niinku. Mutta meidän pitäisi saada kiistyyppi. Todellakin. Missä murhaa voisi olla? En mä... Sikariskiautuisi paikassa. Se voi pienellä latvoissa. Puitten takaa. En ihmettelisi, jos ydinpommi tippuisi. Mitä? Tai sit puskissa. Ja sitten... Kato, vitsi, lähden menee lentoon. Siinä pommi Mitä hitsi oikein eilen tapahtui? En mä tiedä, se oli varmaan joku... Se on myös ohjus tulla sua päin. Niin? Se on vähän outo, mutta onneksi mä pystyn väistämään. Myös sikaa lähellä. Se on ihan sairaan lähellä. Ne oikein. Mutta se tuli tuuriin. Oikeesti. Niin mut meidän pitäisi saada kiinni se tyyppi. Kuka se edes oli? En mä tiedä, joku random jätkä. Jospa se piilee täällä metsässä. Mutta niinku, ajattelin, jos se on täällä koko ajan. Jos vähän pelottavaa. No sulla on pistooli. Mitä? Sulla on pistooli. No niin, varmuuden vuoksi. Niin, siksi me voidaan puolustautua. Niin, mutta ei se nouta, jos se tulee semmoisilla ohjuksilla, mitä siellä eilen oli. Se on kyllä totta. Mennään tsekkaa auttiin vähän sen. Okei. Kun on kettuilija. Niin. Mikä terroristi on? Pudottaa pommeja. Mennä jäädä se alle yhtä. Se ottaa kovin otteen. Se oikeesti halutaan. Eikö? Mitä? Vai mitä se haluaa tappaa? Niin? Se haluaa tappaa meidät kaikki. Mikä terroristi se on? Varmaan toi voimaa. On valmis, että tuolta taivaalta tippuu jotain toi tulivuoret räjähtää meidän jalkoja alle. Niin. Tai sit pitää oikeastaan olla aika niinku tälleen kattoo koko ajan, missä tuleeko jotain. Se on oikein orava. Oho. Miten sä oikeesti varo, jos sä saat... Ei kato, se ottaa meitä! Joudutaan tänne! Se on hyvä kannalla! Wow. Siinä meni. Se ampui mun jalkojen juureen. Ambo, osuks? Ei, mutta on melkein. Hyvä. Aivan. Oli takaa ja se meni just ohi. Ei huomannut. Fail. Jep. Ammukset loppu, pitää ladata uudelleen. Niin. Mitä hitsi eilen tapahtui? Sä äsken. Niin. En mä tiedä, se vaan yhtäkkiä hyökkäsi. Näit sä mikä sillä oli? Sillä oli minigun. Niin. Sitten se niinku juoksi ihan sikaa kovaa ja perässä. Mutta onneksi ei saanut meitä kiinni. Mä muistan muuten mahaan. Sä et ehtinyt kuvata sitä, mutta mä osuin sitä mahaan. Aika hyvin. Joo, mutta se on varmaan entistä raivaa. Sillä on varmaan luotiliivi. Ei, mä näin sen verivalu siitä. No, se varmaan vähän hipas. Niin siis niinku vaan silleen pikkusen. Ei se varmaan ollut. Se on niin hyvä. Niin. Ja siis silleen tiedätkö semmosia pieniä viiltoja vaan, että jos luoti menee tossa. Ajattelin, jos sillä olisi armeija. No niin ihmettelee, jos on. Se kyllä olisi. No, pääsee ainakin, että mä osun siihen. No niin, tai et se vähän edes pysähty. Muuten me ei niinku oltais tässä. Ei niin. Jos sä et ois huomista, niin... No,
Pääsee ainakin, että me saadaan ammuttua sitä. Niin, ja mutta nyt meidän pitäisi vielä niinku, meidän niinku pitäisi saada selville niinku missä asuu, missä se on, tai kuka se on. Niinku, onks niinku Mä jotain? taidan tietää, missä asuu. Okei, mennään sinne päin. Se on... Niin. Nyt ollaan täällä parkkikaudella. Hei, varo auto! Tule auto sua päivää. Vitsi, kun oli lähellä äsken. No vähän, vitsi. Mä kaaduin, kun se tuli melkein mua päin. Niin, ja mä niinku, onneksi niinku just pomppas mun yli niinku. No vähän. Silleen. Tää nostaa tästä ylös. Miksi se heittelee kaiken meitä, millä se pystyy? Autoilla, pommeilla ja ohjuksilla. En mä tiedä. Se ei varmaan pidä rauhasta. Tuu tänne päin, niin vähän tutkitaan lisää. Mennään vaikka tänne korttiin. Vähän kattoo. Jospa siellä olisi joku jetti tai jotain. Niin. Tai... Niin, kato, mennä tänne. Se voi vaikka piilessä näitä puitten takana. Sitä. Kato esimerkiksi tota kiinni. Ammu. Oho, se on lintu. Siinä meni nyt jonkun elämä. Niin. Niinhän säkin ammuit seuraava. No, Nyt on ainakin... Luulisin, että se ei olisi täällä. Siellä on aika lähellä sivistystä. Tuet, minä olet tänne. se ei voi iskeä nyt, koska se jäisi kuitenkin kiinni. Ajattelin, jos se vaan istäisi puussa. No se olisikin kaika. Ammu. Ihan varalta. Ei, kun se... Niin, tuo nyt voi mitenkään olla. Mut jos se on tuo kaislikossa, ammu sinne. Kaislikko, oi vitsi. Ei siellä mitään ole. Mutta... Miten me niinku voitais... Löytää se. Mikä maa sä luulet, että se on? Mä luulen, että se on amerikkalainen, joka on vähän pöllinyt maalta, vähän aseita. Tai se voi olla vaan joku ihan hullu suomalais alkoholisti vaan. Mä en luule. Mä luulen, että se on amerikkalainen. Jostain Al-Qaeda, joku terroristi vai? Se on kylläkin jostain Lähi-idästä. Niin. En mä luule, että se on Lähi-idästä. Mä luulen, että se on amerikkalainen, joka on vähän pöllinyt aseita. Jalkas kiviä. Mut se on jännä, että se on niinku meitä vaan yritetään tappaa. Miksiköhän? En mä tiedä. No lähiaikoina on ollut kyllä uutisissa aika paljon näitä Tappoja. salaperäisiä tappoja. Niin. Esimerkiksi muistatko se yksi joku Smith joku. Se kuoli, kun sen päälle tippui 5 tonnia painava kivi taivaalta. Niin. Joo. Nyt on vähän rauhallisempaa taas. Kato esimerkiksi tota. Hei, mikä toi varo sähköpylvästä? Missä vitsi se murhaaja on? Mitä tapahtuu? Missä me ollaan? Me ollaan varmaan se tappaja, kun tuu mun perässä. No ihan löysä kuin spagetti. Jaksaa enää. Tuu. Me yritetään päästä pois. Tuu. Tuu. Mikä paikka tää on? Haastavat rappuset. Tuu. Jaksaa.
Ulko-ovi. Niin siis jos me lähdetään syömään. Mitä meillä on Minna ohjelmassa? Avaat sä. Hyvä. Haha, ollaan ulkona. Juhu, voitto on meidän. Pitää vielä tappaa se murhaaja. Niin pitää. Uhui! Jatketaan vielä etsimistä. Noniin, nyt me ollaan niinku tässä. Tässä on niinku sen bunkkeri. Se säilyttää jotain ohjaa. Reijätkö jotain kirjoituksia? Se on varmaan sen sotasuunnitelma meidän. En mä tiedä. Ainakin se alakieltä. Täällä hämärä paikka. Tuu! Aivan pieni. Tutkitaan vähän. Mut on kyllä aika jännässä paikassa. Ammuin vähän reikiä seinille. Silleen vähän erikoisesti. Tuossa on joku melontaseura. Mutta mennään niinku Kidutuspaikka. Niin, minä kattoo. Onkohan niinku tää sen, toi tuo takana sen mökki. Ja toi on niinku sen sotasuunnitelman paikka. Kautta viiva bunkkeri. Mä oon kuullut ainakin, että siellä kidutettaisiin siellä. Ai tuo sen kotona. Tai bunkkerissa. Tuo. Kato. Tuossa voi olla jotain tankkeja tai jettejä. Niin se. Panssarivaunuja. Kato. Aika jännä paikka. Niin. Ei nopeasti. Niin se on. Mennään ehkä nopeasti pois, että yritetään olla. Varmaan ehkä auto. Lisää salaisia sotasuunnitelmia. Tuossa on varmaan ydinräjähdyksen joku logo. Niin. Se varmaan aikeissa ottaa joku Venäjä vs. Amerikka sodan. Au. Kato, hop. Kuulostaa kidutukselta. Niin. Aikamoinen. Niin. Mut etitäänkö vähän lisää merkkejä siitä? Nyt. Vitsi, nyt pitää vielä tappaa se tyyppi. Onks suunnitelmia? Ei vitsi tuo. Hahaha, vihdoin jäit kiinni. Mitä aiot tehdä? Älä kantautua! Mikset? Koska mä haluan tappaa sut. Miksi haluaisit tappaa mut? Koska sä täällä ei osaa tehdä poikki. Siis sä täällä on muuta vaan. Ite oot tääliö. Sinä? No älä, jos et antaudu, niin täältä pesee. Jes, vihdoin voi. Jee! Winner! Kuka Yes. voitti? Nyt kostettiin. Revenge. Dominated. Mut ainakin voitettiin. Tämän pitkän taistelun jälkeen. Pitkä eeppinen taistelu. Jep. Niin. Niin. No, Tässä on se ruumis. jep. Tätä mä en todellakaan hauta. Päätyy haiden suihin. Jep. Woo! Winner. Ollaan me.